Niin, sinänsä tässä ei ole mitään sen kummempaa, että tämä on tyypillistä yrittäjän mainoskampanjaa, jota tehdään, ja sinänsä siinä ei ole valittamista, mutta se lähtökohta, mistä tällä lähdettiin liikkeelle, viranomainen teki hyvin omituisen ratkaisun. Julkisen palvelun toiminnasta meille asia on ollut selvä Luotsiliitolle alun pitäen, mutta valvova viranomainen käytös on ollut kyllä aika pöyristyttävää, suoraan sanoen skandaalimaista. Tämänpäiväinen lausunto, minkä korkein valvova ministeri ja liikenneministeri asiasta antoi, oli selkeä, yksiselitteinen, samansisältöinen, mitä Luotsiliitto omissa kannanotoissaan on tuonut esiin. Eli toiminta luotsaus Suomessa on aina ollut ja on edelleen julkista palvelua, jonka tehtävää hoitaa sitä varten perustettu valtion liikelaitos, luotsausliikelaitos. Viimeisen kuukauden aikana tämän asian tiimoilta on käyty debattia lehdistössä ja monissa julkisissa medioissa, mutta kukaan ei ole puuttunut itse asiaan ja itse asiassa laiton toiminta on saanut jatkua ja se on hyvin erikoista Suomessa mielestäni. Tähän pitää puuttua. Nyt odotetaan oikeuskanslerin ratkaisua, mutta silloin aikaa toiminta jatkuu ja se on hyvin erikoista. Me olemme voimamme yhdistyneet työnantajamme Finnpilotin kanssa hyvin poikkeuksellisella tavalla. Meillä on ollut kiistoja. Olemme tehneet poikkeuksellisia ratkaisuja työehdoistamme, työsopimuksista ja ne ovat Suomessa hyvin poikkeuksellisia jouston suhteen. Sitä työtä tullaan jatkamaan, mutta vastakkainasettelu on poistunut ja se on hyvin erikoista. Ja siitä täytyy antaa kiitokset työnantajalle, mutta suurin kunnia ja kiitos tästä tulee mielestäni yhtenäiselle luotsiryhmälle ja luotsien ammattijärjestölle, joka on pitänyt joukkonsa koossa ja lähtenyt peräämään vain ja ainoastaan laillisuutta.